Muodostetaanpas ihan alkuun tähän heti ryhmät. Mikä sinun nimesi on? What do you? Räde. Väinö, tule siihen Räde viereen. Ja Kaapo, tule sieltä tuon poikien ryhmään kolmanneksi. Hei! Sori, minä olen vähän myöhässä. Oliko tää se ruotsin kurssi? No kun se homma on nyt sillä tavalla vähän kinkkinä, että ne liput on loppuun myyty. Ja sen takia mä tarviin nyt ihan helvetin hyviä ideoita. Otatte mun auton, käytte hakee yhden mulle kuuluvan paketin. Meitä jokaista seurataan. Rahat on tain hävitä. Jos rahat ei oo mulla huomenna, mä en vastaa seuraukseen. Miten hemmetissä me saa ne rahat kasaan? Kuka kusettaa? Hei, jos kukaan muuten löytää niitä rahoja? Joo, mä löysin ne mun persereistä. Sori, mä taisin unohtaa sanoa siitä. Ja nyt bailataan.